Morjesta pöytään ja hyvää uutta vuotta. Meitsi on Johe ja mukava kun tullut katselemaan tätäkin videota. Tän videon aiheena lyhykäisyydessään on tavallaan sellainen, että katsotaan miten sä voit vaihtaa niin kuin näitten sun Adoben ohjelmien kautta nyt tässä tapauksessa vaikka Photoshopin niin kuin tämän käyttöliittymän kieltä. Elikkä millä kielellä sä näet niin kuin nämä tekstit täällä Adobe Photoshopissa. Nyt esimerkiksi mulla, niin täällä näkyy kaikki tekstit englanniksi. Eli jos sulla näkyy suomeksi siellä kaikki tekstit ja haluat vaikka vaihtaa englannin kielelle tämän Adobe Photoshopin, niin kattele tää tutoriaali. Katellaan sellaista juttua tässä. Jos sä oot uusi täällä mun YouTube-kanavalla, niin tiedoksi vaan, oon tehnyt tänne tähän asti niin aika monta niin kuin videoeditointiaiheista tutoriaalia ja näistä Adoben ohjelmista niin oon tehnyt sellaisia niin kuin esimerkiksi Adobe Premieren perusteet ja Adobe Photoshopin perusteet ja Adobe After Effectsin perusteet niin kuin videoita. Ne on yleensä aika pitkiä ollut nämä mun tekemät tutoriaalit, mutta niistä ainakin toivottavasti niin kuin oppii paljon enemmän kuin sellaisista niin kuin vaikka muutaman minuutin mittaisista tutoriaaleista, koska yritän selittää asioita aina niin kuin mahdollisimman perusteellisesti näissä videoissa. Muista tykätä tästä videosta, jos siitä jotakin opit. Jätä mulle palautetta kautta kommenttia tämän videon alapuolelle ja pistä mun YouTube-kanava tilaukseen, jos haluat tämmöisiä videoita jatkossa lisää. Kiitoksia erittäin paljon. Okei, ei muuta kuin lähdetään tutkailemaan tätä kieliasetushommaa. Kuinka tän niin kuin fotarin kieltä vaihdetaan? Jos tää on sulla vaikka suomeksi, niin miten sä saat tän niinku englannin kielelle? Se ei ole todellakaan niinku vaikeeta, mutta piti itekin sitä asiaa ihan tässä googlailla, koska mulla tää oli niinku suomen kielellä tämä fotari ihan äsken. Ja nyt sitten vaihoin sen niinku englannin kielelle. Mutta jos mennään tänne niinku edit-valikkoon ja mennään tänne preferences ja mennään tähän, että interface. Klikataan siitä. Sitten aukeaa tämä ikkuna. Niin tässä nyt presentation ja UI language, eli tämän käyttöliittymän kieli, niin on mulla nyt English International, joka meinaa sitä, että nyt tämä käyttöliittymä on tässä englanniksi. No jos minä vaihdan sen suomen kielelle, niin sitten totta kai tämä vaihtuu suomen kielelle. Mutta mun ongelma oli äsken se, että mulla oli tässä ainoastaan tämä suomen kieli niin kuin valittavissa. Ja jos sulla on vaikka toisinpäin tämä homma, että sulla on vaikka englannin kieli ainoastaan tässä niin kuin valittavissa, niin katsotaan vähän tätä juttua, että miten sä saat tähän niin kuin toisen kielivalinnan tähän valikkoon. Ja katsotaan vaikka ensin, että tää toimii mulla tää homma ylipäätään. Elikkä vaihdetaan tää niin kuin tästä englannista nyt tähän suomelle. Näin. Suomi. Ja tässä lukee tämmönen teksti, että changes will take effect the next time you start Photoshop. Elikkä muutokset tulevat voimaan, kun seuraavan kerran niin kun käynnistät Photoshopiin. Okei, ei muuta kuin OK. Täältä näin. Ja mä suljen fotarin. Näin, ja käynnistän sen uudelleen. Eli ja nyt fotari käynnistyy ja tässä lukeekin, että tervetuloa käyttämään sovellusta Photoshop Johannes. Ja nyt täällä näyttäisi olevan nämä kaikki valinnat niin suomen kielellä. Hyvä, eli tämä homma ilmeisesti niin kuin toimii. No miten tänne nyt niin kuin lisätään joku vaihtoehtoinen kieli tänne vaikka Adobe Photoshopiin? Niin sun täytyy avata tämä Adobe Creative Cloud täältä näin. Tämän sovelluksen kauttahan sä pystyt niin kuin ylipäätään näkemään, että mitkä ohjelmat sulla on asennettuna koneella ja pystyt päivittämään näitä ohjelmia tämän kautta. Ja täältä voit muun muassa näitä fontteja, mitkä tulee Adoben kautta, niin hallita ja kaikenlaista pikkusäätöä voit tehdä tämän Creative Cloud desktopin kautta. Mutta miten se kielivalintahomma menee? Niin sun täytyy mennä tänne. Täällä on tämmönen sininen pallura, eli tili täältä. Ja sitten menet tänne, että oletusarvot tähän. Oletusarvot ja huom sovellukset, klikkaa tuosta ja täältä sun pitäisi saada valittua se kieli. Elikkä scrollaile vähän alaspäin tätä, kunnes sulle tulee tämmönen asetus tänne kuin oletusasennuskieli. Niin nyt se on mulla English, jonka vaihdoin ihan äsken tähän. Elikkä se oli alun perin mulla suomi, niin vaihdoin sen tästä suomen kieleltä English. Ja oletin, että nyt kun mä vaihoin tän tähän Englishille, niin oletin toki, että niin kuin sitten ohjelmat vaihtuu englannin kielelle, tai tämä Adobe Photoshop nytte. Ja painoin tästä, että valmis, ja menin pois, ja käynnistin Adobe Photoshopin uudestaan, käynnistetäänpä se uudestaan.
Näin, no nyt fotari käynnistyi ja huomasin, että okei, no mikään ei vaihtunut vielä niin kuin englannin kielelle. Eikä täälläkään ollut mitään niin kuin englannin kielivalintaa, vaan tää oli tässä Suomella vielä. Okei. Mutta mitä mun piti tehdä vielä sen lisäksi, että mä vaihoin tänne niin kuin oletuskieleksi sen englishin, niin mitä tämän lisäksi täytyi tehdä? No olkaapa tarkkana kuin porkkanat, eli tässähän lukee, että asennus, otsikko, okei. Ja oletus, asennuskieli. Alleviivaan ja painotan nyt asennus-sanaa tuossa. Eli näähän täytyy asentaa uudestaan. Mennään tänne, että valmis. Niin tässä pääikkunassa scrollailin vähän alaspäin ja huomasin, että tähän niin kuin ilmoittaa mulle esimerkiksi Adobe Photoshopista, että asenna. Vaikka se oli mulla jo asennettuna tässä niin kuin tietokoneella. Mutta silti se ilmoitti mulle tässä, että niin kuin asenna. Ja samoin tähän ilmestyi myös Adobe Premiere ja Adobe After Effects ja muutama muu ohjelma. Niin mä sitten painoin Adobe Photoshopille tässä, että asenna. Siinä ei montaa sekuntia mennyt, se ilmeisesti asenti sinne vaan sen niin kuin englannin kielen. Painoin myös asenna sille Adobe Premierelle ja Adobe After Effectsille ja muille ohjelmille. Sitten esimerkiksi tämä Adobe Photoshop ilmestyy tähän asennettu otsikon alle ja olin silleen, että okei, nyt sinne varmaan vaihtui se kieli. Menin täältä pois ja käynnistelin niin kuin Adobe Photoshopin tässä uudestaan. Menin tänne muokkaa oletusasetukset. Käyttöliittymä ja katoin tästä näin, niin mulle oli ilmestynyt tähän tämä English niin kuin valinta. Ja vaihdetaanpas tämä nyt takaisin tähän niin kuin Englishille, eli vaihdetaan tämän fotarin kieltä vielä kerran tässä. Eli muutokset otetaan käyttöön, kun seuraavan kerran käynnistät Adobe Photoshopiin. Okei, eli käynnistellään fotari, ok, suljetaan se ja käynnistetään vielä kerran Adobe Photoshop. Näin se fotari taas käynnistyi ja huomataan, että welcome to Photoshop, Johannes. Alright. Ja avataanpas vaikka joku fotaritiedosto tästä ihan, niin nähdään, että täällä pitäisi olla asiat englannin kielellä. Eli täällä näkyy, että quick actions ja align and distribute, pixel layer properties ja window. Kaikki nämä on niin kuin englannin kielellä nytte. Joten tämän kielivaihdoksen pitäisi kaiken järjen mukaan toimia. Joten tällä tavalla oikeastaan niin vaihat esimerkiksi nyt Adobe Photoshopin kieltä. Tätä käyttöliittymän kieltä nimenomaan. Pistä mulle viestiä tuohon YouTuben alle, jos ei toimi jostain syystä, niin selvitellään sitten. Mäkin nimittäin ihan siis äsken lisäsin ton englannin kielen tälle Adobe Photoshopille. En ollut sitä tehnyt niin kuin näillä Adoben Creative Cloud 2020-2021 niin kuin tavallaan tällä sovelluksella vielä. Elikkä itsellenikin tässä niinku testailin tätä juttua. Ja ajattelin siitä heti tehdä videon tänne mun YouTube-kanavalle. Joten pidä huoli, että sulla on niinku viimeisin versio esimerkiksi tästä Creative Cloud desktopista ja sit toki näistä niinku Adoben ohjelmista. Niin tämä kielihomma, tämä kielen lisääminen, niin sen pitäisi toimia. Ainakin kaiken järjen mukaan. Jos ei toimi, niin tosiaan pistä mulle blogin kautta viestiä tai tonne YouTube-videon alle. Enkä mä edes oikeastaan tiedä, että minkä ihmeen takia tää on mulla ollut edes niinku suomen kielellä ylipäätään tää Adobe Photoshop, koska mä en noita muita ohjelmia niinku käytä suomen kielellä. Kaikki on aina englannin kielellä, koska esimerkiksi sun on paljon helpompi etsiä ohjeita internetistä, YouTubesta, sun muualta englanniksi. Ja löydät paljon enemmän niitä ohjeita niin kuin englannin kielellä. Sen takia mä käytän näitä niin kuin ohjelmia aina englanniksi. Toki jos sä et niin kuin ymmärrä hirveän hyvin englannin kieltä, niin sitten toki siinä on pieni muotoinen ongelma, mutta kuitenkin se on niin kuin mun suurin syy, että miksi mä käytän näitä ohjelmia englanniksi. Ja itse asiassa voisin jättää tämän fotarinkin nyt taas niin kuin englannin kielelle. Mä oon varmaan käynyt pitämässä jotakin Adobe Photoshop-koulutusta, johon mun on pitänyt vaihtaa tämä kieli suomen kielelle. Mutta en oikein muuta syytä keksi, että minkä takia tämä on mulla ollut, minkä takia tämä on ollut mulla niin kuin suomeksi tämä ohjelma ylipäätään. Ja hei, jos et saa nähnyt muuten tätä tutoriaalia, missä mä teen tällaisen kuvamanipulaatio, niin kuin kuvan, niin julkaisin vähän aika sitten tänne kanavalle semmoisen videon kuin Adobe Photoshopin perusteet osa 2. Niin siinä tutorialissa käydään niin kuin tämän kuvan tekoprosessia läpi.
No mutta, anyways, tämä oli tässä tämä video. Jos sä opit tästä videosta jotakin, niin muista tykätä tästä videosta ja pistää meitsin YouTube-kanava tilaukseen. Paina myös sitä kellon kuvakkeesta. Siitä tavallaan tilanapin vierestä, niin sit sä saat aina niinku muistutuksen näistä tulevista uusista videoista, mitä mä tänne kanavalle julkaisen. Ja jos sulla on niinku tarve esimerkiksi ostaa tää Adobe Photoshop, niin tän videon alapuolelta kuvaustekstistä löytyy linkkejä näihin Adoben tuotteisiin. Ja jos niitä linkkejä käytät ja päädyt jotakin niinku ostamaan, niin mä saan tavallaan aina pienen prosentin siitä niinku ostotapahtumasta itselleni. Tämmösen niinku välityspalkkion. Eli pystyt tällä tavoin niinku tukemaan tätä mun YouTube-touhua täällä YouTubessa. Iso kiitos! Mutta joo, kiitoksia paljon katsomisesta. Meitsi on Johe ja palataanpa asiaan seuraavassa videossa.